Tehdään taas pitkästä aikaa tämmönen kauppakassivideo, kun tuli käytyy kaupassa, kun taas on kaapit tyhjät, ei voi muuta sanoa, että kaikki on loppu. Enkä mä nyt paljon ostanut sieltä mitään, koska kaikki on niin mennyt hinnat ylös ja siellä ei ollut nyt mitään oikein hyviä semmosia seelejä, mitä mä olisin tarvinnut, että mä otin ihan vaan muutaman tämmösen tinksin. Siinä on perunoita, 10 paunaa perunoita. Niitä mulla ei ollut tuota, tai oli puopussi, mutta nekin oli mennyt tilalle. Nyt on sitten perunoita tossa. Niitä nyt tuli kuitenkin otettua ja katsotaas mitä täällä kassissa sitten on muuta. Täällä on tämmösiä valmiita fries ja chicken nuggets, tämmösiä kun lämmitetään vaan, niin nää on taas pojille hyviä tämmösiä, kun helppotekoisia ja eikä ne paljon muuta syö. Niin. Sitten oli pizzat oli seelissä siellä. Otin pari tämmösen, yhden tämmösen Canadian, missä on ohut crust tossa. Ja tää on aika hyvä mun mielestä kyllä, vaikka en mä näistä jäätyneistä pizzoista kyllä tykkääkään. Se on harvoin, kun mä niitä ostan. Ja toinen on tämmönen pepperoni. Pepperoni-pizza. Siinä toi crust on tommonen, että se paisuu vähän, kun sen paistaa. Et se ei ole mun makuun, mutta enhän mä sitä aio syödäkään, ei sen puoleen. Onks täällä sit mitään muuta? Et tosiaan, niin vähän tuli nyt ostettua, että kohta saa laulaa, että nälkä on aina vieraanamme. Ei oo mitään syöttävää. Kananmunia. 12 kananmunaa, onkohan ne muuten ehjiä? Sattuu olemaan, että kaikki oli ehjiä. Ei tullut tsekattua siellä, kun yleensä kyllä katon. Sipuliapussi. Ai jaha, nyt putoo kaikki lattialle purkitkin tuolta. No, eihän ne rikki mene, kun ei ne lasia ole, mutta siinä on sipulipussi. Pannaan se tonne ja mikäs täältä putos? Täältä putos tämmönen. Pifferoni, iso pifferoni purkki. Näitä nyt aina pitää ottaa. Sama kuin tätä, mä aina melkein otan tätä yhden purkin, että sit joskus tulee syötyä. Saa ainakin tuonne kaappia vähän täydemmäksi. Sitten löysin näin ison leipäpaketin. Tää on tämmöstä, mitä tää on, farmarien leipää, vähän niinku saksalaista leipää, ehkä ruisleipää, mut ton näköinen. Siinä on kilo. Siinä on aika paljon. Yleensä ne ei ole näin isoja nämä paketit, mutta nyt sattuu olemaan. Ja olis mulla sitten enää mitään täällä muuta. Vähin menee nämä ruokaostokset kyllä tiedätkö. Ei paljon mitään voi ostaa, kun kaikki nousee niin paljon. Noin nyt oli seeliset. Siinä on 900 grammaa tämmösiä jotain super fries. Nää on kyllä ihan hyviä. Niitä tulee aina kyllä syötyä. Pannaan nekin tonne. Yksi tommonen, kun näitä ei ollut montaa paksia mulla tuolla. Ja pojat aina haluaa taas näitäkin. Et sen takia mä noit ostan, kun ei mikään muu kelpaa. Katos, mikä se ero tässä on. Oh, sama se on. No, tää on ihan sama kuin tuo toinen purkki. Ne oli seilissä 90 senttiä. Kurkku. Oli 80 senttiä, nyt se on ollut pitkään yli taalan tämmönen ja nyt se on mennyt vähän alas, niin otettiin nyt yksi tommonen. Sitten tätähän pitää aina olla. Siitä ei päästä mihkään. 1,5 litraa ketsuppia. Ja ainut tätä oikeata ketsuppia, että mitään muu ei kelpaa kuin tämä. Et tätä se täytyy olla. Tämä oli tosiaan, tämä oli 2,99 vai mitä se oli? No 299, 1,5 litraa nyt. Mä otin sitä varalle, vaikka mulla tuo sitä kyllä onkin. Aina silloin, kun näkee jotain tommosta, niin kannattaa ottaa. Onks täällä vielä mitään? Tää taitaa vielä olla yksi kassi tässä, mutta mitäs täällä on? Tommosia löysin. Nää on nyt kerrankin taas tätä oikeeta merkkiä, kun ostin semmoista
no-namea, ne ei kelvannut, täytyy heittää kaikki karpiksi. Toivottavasti toi kelpaa. Pagettihattakkeja, 450 grammaa, onko tuossa 12 nakkia. Siitä voi tehdä kyllä jotain, sit vaikka nakkikeittoon nyt, kun on sossa perunoitakin tällä kertaa. Tämmösiä sipulirenkaita, näitähän on helppo tehdä itsekin. Et pitäisikin oikein tehdä näistä ruokavinkkiä, näitä on niin helppo tehdä, mutta mulla ei taida olla nyt jauhoa yhtään. Täytyisi ostaa pieni pussi jauhoa, niin voitaisiin tehdä ruokavinkki, kuinka tehdään näitä. Nämä on tosiaan helppotekoisia itse. Mutta ei nääkään nyt paljon maksa näissä pusseissa. Sitten tämmöstä. Salamia. Tää ei kai ole mitään halpaa enää. Tää on 5 taalaa, 2 tämmöstä. Tässä on 2 paketissa. No. Kyllähän niilläkin pärjää tässä. Täällä on toinen tämmöset onion rings. Mitä nää on? Sipulirenkaita. On toinen tommonen kilo jauhelihaa. Sitäkin pitää olla aina varalla sen takia, että jos ei muuta ole, niin sitten on ainakin tämmöstä mitä syödä. Lean. Siinä on hyvin vähän rasvaa, että se on aika terveellistä. Pistetään se siihen ja pussit tonne ja sitten 2 tämmöstä 2 litran pulloa taas tätä, mitä mä yleensä ostan. Dietti tätä ginger ale. Tää on ihan hyvää, ei lihota. Saa juoda niin paljon kuin haluaa, vaikkei tää nyt ihan mun mielijuomaa olekaan, mutta aina joskus vaihteeksi pojat voisit taas tietysti sitä juoda. Ja sitten tämmönen 12 kannua club sodaa. Mitenköhän päin tää tässä näkyy? 12 kannun tämmönen. Joo, 12 purkkia club soodaa, mikä on niinku hiilihapotettua vettä vaan, että sitähän mä melkein juon tätä. Et sen takia ei tule paljon semmosia vinkkejä tai testauksia, että noista juomista, mitä tänään juotas, kun ei koskaan mitään muuta juoda kuin tuota vettä vaan. Et niin, se on vähän vaikea tehdä sit mitään muuta niistä. Siinä ne nyt on tämän päivän pienet ostokset ja täytyy mennä sitten ennen viikentiä kauppaan tässä hakee toiseen. Pakko mennä sinne keltaiseen kauppaan, kun nää rupeaa olla semmosia rosvoja näissä muissa, ettei enää ei kyllä kannata, mutta sinne on niin paljon pitempi matka, että sen takia mä menin, että tähän nyt hakee nämä pienet ostokset, haetaan sitten vähän lisää viikentiksi, mutta tänne näihinkin meni 60 taalaa, meni taas näihin rahaa, että ei sillä paljon saa näinä päivinä. Kyllä kalliiksi kaikki nousee, että eihän sille mitään voi, sit syödään vaan vähempiä. Enkä mä nyt yleensä paljon mitään ostele, että se on niin pientä nämä mun ostokset. Mut semmonen juttu se nyt on sitten. Jatketaan sitten tästä taas seuraavalla kerralla. Lämpöäkin on sitten ihan kivasti taas. Kello on nyt jotain 5 paikkeilla iltapäivällä ja näyttää olevan tommonen 30. Ja kyllä se taas sais vähän laskea tosta. Varsinkin jos ulkotöitä on, niin ei tää ole mikään mukava enää tehdä tämmöisessä. Näin sitä nyt taas mennään täällä 30.